speed. Miten? Missä mä olisin ottaa tämän kuvan? I just happened to see her talking to a suspicious guy today. I also don't want to believe it. No ilman, kun sä sitten veti sen logiikan, että se provosoituu, jos sä soitat poliisille, mee ulos. Niin kato, se haluaa meidät ulos asunnosta. Besides, Asuka-san is the only one that can enter your house freely, right? I can't help but find her suspicious. I know it's tough for you, but think about it. No siis, no, fair enough. Joo, miten sun noin lähellä? Näin huomannut yhtä, kun tää on vaan niin kun ottaa valokuvan. No niin, se vaan huomaamatta liukuu ohi silleen chillasti. Sitten tämä Max Speed lähetti viesti, että pystyisi luottamaan näihin kahteen. Oh, mysteeri Mikitin. No niin, se Max Speed taisi, jos se Max Speed tietää, että niin kuin kuka Asuka on, niin kuin varmaan tietääkin, se myöskin nyt näki sitten, tota, niin, kun me juteltiin tuolla kaupassa tälle, niin ajatellaanko me ehkä liian diipisti sitä, mutta... Ehkä, en tiedä. That's impossible, but that photo, I have no choice, I have to block her. No, what the fuck? Vai se blokkaa sen suoraan? Ei voi kysyä eka. Niin, mitäs tämä? Niin. On taas. Tää on aika veto kyllä, mutta... Nohan tulee viestejä. Rikiä? Ah, ei siinä mitään. Okei. Okay. Mitä ääni? Onko se peli lähtenyt päälle siellä? Miksi striimi on päällä? Tai se vitu webbi, se... Striimi ei päällä, mutta meidän toivit joo, on meidän avatari on päällä. Mitä se... No joo, kyllähän se pysyy. Ota hetki, mä käyn varmistaa ensin. No niin, Mr. Speed. Miksi niin hongon Josu ei voi olla täällä? Vittu, se pistäisi niin mutkalle sen Max Speed. Hitto, toi ovi kuoli auki, niin se säikäytti mut. Okei. Okay. Mitäs täällä tapahtuu? Miksi on fucked se modeli? Jep. So pitiful. Abandoned by your best friend. Forever alone. Just like me. I'm here alone, living in darkness. You see, we're the same. No one will come and save you. We are not allowed to be with another human being. What? What? Kone hajos! Fucking ass. My stream! My life. Mä kuulen, että joku kävelee, se on toki vaan knocking sounds. Okei, entäs jos mä menen siihen viereiseen huoneeseen ja avaan ne verhot? Niin, kyllä. Nyt jos se on se vitun asukoksi, hetki, vai koputtaako se ikkuna? Oh fuck. Hello, Max Speed. Max Speed! Niin juos, Max Speed vauhdilla. Jep. Mut jos yksi pääsee... No mitä? Max Speed! Max Speed! The door is opening! Max Speed! Piiloon. Insane piilopaikka tullut taas. Kill? Mitä? Chatti? What the fuck? Ei oo, onks sulla meisseli? Was there a screwdriver somewhere? Ei, oh! Aivan! Oh. Mut mä oon jo täällä! Missä sun inventaari on? Mitä siellä on? Ei oo inventaarius mitään, se screwdriver on jossain! Tätä kun me suot lokattiin, kun me otettiin se etukäteen. Niinpä. No, I want to meet you. No et saa! Screwdriver... Onneksi se on maailman hitain mies. Jep. Se käytti taas sen kaikki speed forcet. Jep. Pääseekö näihin huoneisiin? Kuka laittoi viestin? Die, scary. Lol. Okei, nyt se kävelee taas tonne. Okei, joo, se kävelee niin hitaasti, että nyt kun se menee seuraavan kerran tuonne vasemmalle, niin me mennään me ulos oikealle sinne kaappiin. Se screwdriveri oli silloin siellä. Ja se on vaihtanut mut se paikkaa. Sitä ei ole näkynyt sen jälkeen, mutta... Jumalan kautta. Sillä ei ole kiire mihinkään. No ei oo.
Max Speed ehtii aina kaikkea. Huh? Brother of Man. Löyty! Hyvä. Pitääkö nyt olla piilos jossain? Mitä sun pitäisi tehdä nyt? Hiipi se selkeä ja menee sillä hitaan. Joo, otetaan, että se on niinku poispäin menossa ja sitten vaan assassinate. Tulee mieleen se karaoke. No niin, niin tulee. Mut siinä oli ihan niinku semmonen niinku stealth, niinku tiiätsä, hienoinen mekaniikko. Ne. Tässä on vaan tämmönen basic. Okei, okay, come on. Oh. Onneksi meidän nimi on oikeasti Max Strength. Jep. Se on vaan Glory killa taas tonne. Glory chilla taas se tonne olohuoneeseen. Waa! Eat shit, Max bitch! Nyt se oli vaan tänä äiti. Joka kiipesi ikkunasta sisään. Mm. Okei, okay, who in face are you? Okei, okay, poliisi. Tosi poliisille, jep. Jep. No, ku me ei saada meidän chattia pois! Onks tää taas ovesta ulos tää nouseva? Oh, varmaan. Not dead. Se oli plastic jutun. No, ja nyt se ovi toimii. Asuka? Sop. Niin? Now. Miks? Oh. Why did you do this? Rikia! Rikia! Ehkä sitä Asukaa sitten jos pitänyt blokkia. Mm. Eikö vielä, vai blokki? Se blokkasi, niin se blokkasi sen automaattisesti. Jos me unblokattiin. Ei mitä? Dream? It was just a dream game. Ei mitään hittoa, oliko se vaan unta? Joo. Onko tämä nyt mikä päivä? Thank God. That was scary. I slept so long, but I still feel so tired. All right. I have to go to the police. It's already evening. I was planning on staying awake until morning. I have to go consult about the stalker. I have to go before it gets too dark. I'm so tired. No okei, okay. No. No. Toi selittää sen, että se avatari puhuu meille. Joo. Ja sitten se kyllä tullut chattiin mukaan näki, mitä tapahtuu. Niin, niin kyllä. Joo. Okei, okay, okei. Okay. Aika twist. Mutta onko Max Speed nyt oikeasti niin nopea? Ja onko nyt se Asuka oikeasti sus? Niin. Missä vaiheessa se muuttuu uneksi? Se on blokattu kyllä. Joo, no, okei. Okay. Entäs Rikia? Sekin on blokattu. Sekin on blokattu. Täh? Okei, onko toi vaan oversight vai? Copper. Kohta tulee vaan juoksee tuolta. Hippaa tosta aiden yli. Mietin kun se Max Speed vaan olisi tuolla katolla, jossa se hyppää tänne. Milloin Max Speed videopeli? Tää. Näistä chillaa-peleistä tulee uusia hahmoja. Niin tulee aina. Jokaisessa on aina niiden omat hienot. Tuon on Nihongo Josu ja nyt on Max Speed. Ketähän vankareita vielä löytyy sitten myös tulevissa peleissä. No Rikia sai nyt oikein nimen, mutta se olisi voinut olla just se Toilet Bro tai Xylitol Man tai tällaista. Se on vähän huonosti parkkerattu. No on siellä taas niin ollut, juman kautta, selvästi ollut aasialainen kuski. Näin Japanissa. Kun se on se stereotypi, että aasialaista huonoja kuskeja. En ole kuullut. Et sä ole koskaan kuullut tosta? Tuosti on niin rasistiselta kommentoja yhtäkkiä, mitä vittua. Siis se on ollut semmoinen stereotyyppinen vitsi, että ne mukaan on. Family Guy on maininnut se varmaan 50 kertaa. Ah, poliisi. Hello. I'm been stalked. Everyone's fucking bad. Hi there. Is something in the matter? I wanted to ask about something. Is that so? Then let's go somewhere we can talk, shall we? Mitä? So not at the police box? No, no. You'd feel more nervous talking in the station, right? We get people like that often. Let's go to a nearby park. Okei, okay, no se on julkinen paikka silti. Okei, okay, tämä on murha kaukalo vai mikä murhahallitus vieressä.
I understand. You may have been hacked. On top of that, you are also being stalked. A hacker and a stalker, Moniosaya. They are probably the same person. But sadly, Master Detective here. Yep. Holy shit. But sadly, without any evidence, there isn't much we can do. If you ever experience being stalked again, please get in touch with me directly. It would take too long if you called the police. I'm always near this police station. I should be able to be there straight away. Toi on sus. Miksi kaikki on sus? I'll give you my phone number. Please give me a call anytime. I will be extra careful when I patrol around here. So please do not fear. Good luck with your work. I'm rooting for you. With... Okay. Aiku niin, no se kertoo siitä striimaamisesta sille, joo. No, oletettavasti. With your work, kun se sano. Is this really okay? I'm worried. No, mikä? No siis tää tilanne tällä hetkellä. Jaa, niin. Tosi outo, että toi poliisikin halusi olla, että älä soita muille, soita mulle! I'm scared. Mikä tää koko remonttijuttukin oli? Noniin, ja... Onko se kone vielä paskana? Eikö niissä oli unta? I'm still scared, call Asuka. Otas nyt, kun me pointti oli, että me niinku blokattiin se. Mutta oliko se nyt unta vai ei, kun se vitu Rikiäkin on blokattu vielä, vai onko se... En minä tiedä. I don't fucking know. Se varmaan koko kaippareissukin oli unta, mutta... No siis... Koska sen jälkeen tultiin tänne näin, ja sitten me heti putettiin se... Niin. Yksi yhtäkkiä teleporttasi sinne vitun käytävälle. Siinä hissistä suoraan, vaikka se jahtaisi meitä, niin... No sohki, no soitetaan sille, soitetaan Asukalle. Am I sure I want to contact them? Yes, I guess. Okei, okay. Ja katoppa nyt, kun se ilmoittaa, että kerroin poliisille, ja sä mitä? Ja sit se juoksee tänne ja guttaa meidät. I just don't know who to trust these days. I know I'm being selfish. But can you come? I'm really scared. I want you by my side. It's almost time for me to start streaming, though. Se ei vastaa. Aika heti. Oh my god. Onks meidän meisseli paikalla? Oh, what the fuck? Johan tulee. Oops. Oh, it wasn't being marked as red because I was blocked. Don't worry about it all. I got off work early today. I'm close by. I'll be right there. Okei, okay, toivottavasti me nyt oltiin vaan vähän paranoideja sille. Tai että rikia oli. Nyt kotiin käy. Onko tyynyn aina ollut lattia? Mitä? Okei. Okay. Mä mietin, että käykö tässä sellainen, että tulee se screwdriver-insinut uudestaan, ja sitten kun se asuka tulee, niin se on kirjalasuka, eikä se morata meitä kylkeen. Niin. Oltiinko me 20 minuuttia paskalla? Taidettiin olla. I know the feel. No niin. Kato sitä ovi silmästä. Joo, ensin. Joo. Hetkinen, ota. Ihan ekana. It's max speed? Ei ole max speed. Molemmat on siellä. Joo, mikä sillä on nenä? Eikö se oli vain heijastus? Okei. Okay. Mikä piru sillä on nenäs? Nyt kuitenkin sieltä tulee ne molemmat. Ah! I'm glad I could come right away. Are you okay? Were you stalked again? No, that's not it. I just feel very uneasy. I see. Did you talk to the police? I did. I hope they really do something. I hope so too. I'm really sorry I blocked you. You don't need to worry about that. I understand things are rough. I'm glad you're still relying on me like this. I was shown a photo of you with that man. A photo with that man? Oh. Are you talking about the time a strange guy spoke to me nearby? Okei, niin kato. Tätä keskustelua ei oltais saatu, jos me ei oltais unblokattu Rikiaa, mutta sitten myöhemmin sitten niinku unblokattu taas Asuka. Elikkä kyllä tässä on ehkä jotain ideaa. I knew something was up. So he was the stalker you keep mentioning. Yikes.
He came up to me out of nowhere and was like, he's the one who approached me. But he didn't say anything. When I tried to leave, he would stop me, and he wouldn't say a single word. I thought maybe he was lost or something, so I waited. But nothing, and then he just walked away. So someone had been taking pictures. I'm sorry I suspected you. It's all right. Don't worry about it. Anyone would be skeptical if they were shown something like that. So, what should I do? You just want me to be here? Onko se Rikia ja se yksi sitten? Niin in cahoots. Niin, että kato, jos se Rikia ja se Max Speed, niin että se Max Speed oli, niin kuin piti tätä paikallaan niin kauan, että Rikia saa sen kuvan. Jep. Ahaa. Yes, please. Alrighty. I really want eikä you to make a break. Eikä sulla ole keittiöveistä vaan tuolla persessä. Niin. Eikä sulla se check-in tossa noin. Ihan nopea. Näytä vaan, ettei ole vaan. Tuossa on Sephiroth miekkaa siellä vaan niinku. Ah, okei. Okay. I really want you to take a break, but that's not possible, is it? It might be the time to consider moving. Okei, okay, teekö sä meille vähän mikron uudelleet? Elikkä sä hengaat nyt siinä. Ja me striimataan niinkin. All right. Miksi meidän pitää striimata täällä? Onko se meidän työ? Hei, moro. Otan päivän irti. Ei, otan vapaa päivän. Ei tuu donos muuten. Jaa, nyt se lähti pois. Miksi? Ei. Ottaa se keittiö vetsä siltä. Jep. Okei, okay, transform. Game. Se tulee liikkaamaan. Her real name is... Hei, sorry to bother. It's not a bad time, is it? I checked the fridge, but there's nothing to eat. I'll grab something from the convenience store real quick. No, I want you to stay. It'll be alright. It's very close. But still. I'll be back in a jiffy. I will be right back. Niin, arvaa mitä. Hmm? Nyt se menee kertoa sille Smack Speedille, että... Okei. Mutta eikö yhden pitäisi tulla checkissä? Is this the streamer that got their face exposed? Will Reiko be there today? Ah niin joo, se on se. Reiko nimitti sen coastin. Joo. Hei, hetkinen, tää on just se convenience store, kato. Jep. Se yksi on menossa just sinne vitun kauppaan, pitääkö sun kohta? Aivan. Yksi on vitun dead bitch kohta toi asuk. Aivan. Silläkin oli sellainen valkoinen vitun pukun päällä sillä asukalla, kun se lähti. Jep, tää voi muuttua aika mielenkiintoiseksi. Jepä lähti omaa kotiin. Yep. Wait. Don't tell me. This place is... What's wrong? Maybe she knows that place? Oh. Onks sä nyt fiksu lähtet tonne? Tai sit kun sä pääset sun tänne vitun... sinne omaa kämppää. Niin se aiton asuka tulee tuolta niskaa, saatana. Jep. Me ei voida lähteä tästä mihinkään. Sä et pystynyt mennä sinne kauppaan sisään. No mä en kyllä kokeilu, mutta... Mitäs sit vaikka nyt ympäri? Mitäs sit on yks vitun backseat gamer tuolla? I wonder where you're headed. Voinko mä lähteä... Tästä... Ei, tää vaan menee yhteen suuntaan. No. Mä vaan lopettaisin pelaamisen tässä vaiheessa. Miksi sun pitää joksataa itse tällä? Joo, tässä vaiheessa siis on... Poliisille soitto ja... Oh my god. Way to dink. Is something there? Näet sä? Se on kamera. What the puhelin! Fuck off, Mr. Man. Mr. Max Speed. Oi vittu! I'm sorry everyone. Piti palata tonne asti, sitten vaan. Sori, nyt on vähän paska olo. Joo, nyt on perseestä. Okei. Okay. Mitä nyt? Nina MP4. Nyt se on tää kuiten... Jotain on se, kun se kuvas sen just. Joo, varmaan se on sitten missä on sen. Miten sä pääsit sisään? Tässä on se, kun me oltiin kylvyssä. Jep, kyllä. Onks tää nyt... Ja tossa me ollaan nukkumassa. Mm. Onko tää nyt se asuka, koko sitä kuvaa vaan se Max Speed, kun se Rikia sanoi siinä NS-unessa vai missä se oli? Että niinku...
Toi, hänet saat päättää, kenellä sä soitat. Poliisi ehkä. Joku, miksi se olisi sus? No, se on poliisi. Let's go. Niin. Mut tota, mietin vaan, että... Kun Rikiä sanoi, että eikö sun tuolla asukaan on aina, jolla on se niin. Pääsys? Niin, se on se aina, kun sinne pääsee. Niin. Hello? Oh, you're from earlier. I'm in some trouble. I need help. The stalker you mentioned before. Got it. Please wait right there. Tuleeko nyt joku hiding sequence? I have to hide until help comes. No, mä sinne vitun... Miks et sä mene sinne vitun kaap, missä se jako avaino? Did you enjoy the game? I want to see you. We can meet today. Fuck off! Ei oo jakar, ei oo screwdriveri. Mut jos se vaan pitää oottaa kuitenkin olla piilossa. Niin. I'll give you 1 minute! Niin, että sun pitää nyt 5 minuutissa päästä jonnekin piiloon. Joo. Sinne kaappiin lähellä ulko-ove, jos se poliisi tulee. Jep. Sulla nyt ovi perässä näin. Lukossa! Lukossa. No sit sinne jakarikaappiin, tai ruuvarikaappiin. Onks täällä mitään? Tai tänne kaappiin, oliks täällä kaappi? Hei, veitsi! Kato! Joo. Just tuli toi dialogi, oni? Niin. Okei, ei vessaa. Onks tää täällä kuivausrumpu? Okei, kaappi. Thirty seconds. Mä just mietin, okay, I'm ready. Mä mietin sitten, entäs toi niinku parveke? Tietenkin. Niin. 20. Oh my god. Oh shit. Mut hetkinen, voiko tässä nyt käydä niin, että jos se stalkeri tulee tänne ja se poliisi, niin voidaanko me vahingossa stäbää jompaa kumpaa? Tai sitten se tota... Tai sitten, jos se poliisi ehtii paikalle, that's it. Mut jos joku on liian kaukana, niin sit meidän pitää puolustautua. Mm. Ja akku loppu. Noni. Mietin vaan, että mitä se poliisi sanoo, kun yksi on täällä sisällä, että on vaan murhannut sen. No niin. Mä pidätän sut murhasta, ei oo todistettu stalkeri. Oho, ei ollutkaan stalkeri, olikin viaton uhri. No nyt sit vaan odotella. Miks täällä on vaan vitun siren? Joo, just mietin kanssa, että kun on niinku Silent Hill siren tai siren. Pistä se puhelin äänettömälle vitun MC. Siltä just loppu asiaa. Siinä on jo totta, joo. Kun mietin vaan, että sieltä kun on tydydydyn, että laittaa viestiä, niin missähän vitussa sun piilossa? Se poliisi varmasti huutais. Niinku, että hei, täällä mä oon. Tai entäs jos se poliisi on se Max B? Niin. Se Max B aina niinku piilottaa, tiedät, se kasvonsa ja sinne. Niin, jep. Okei, nyt se on vessassa. Okei, mä luulen, että se avasi verhot tai jotain. Niin, mä miettii, että olisiko se ollut se niinku, se suihkun ovi, mikä just aukesi. Se kuuluu vaan vasemmalta. Tai sit se on todella hidas liikkuma. Ai voi. YouTubesta tää näyttää varmaan tosi hyvältä, on tänne musta tää ruutu. Tuo ei kuule sen jalan askeli. Nyt se avas parvekkeen. Okei. Okay. Oh-oh. Holding a weapon like that, it's all pointless. This is the game, you know. Thanks, Wall. Hitto, mä en nähnyt, miltä se näytti. Mitä? Oh, Rikiä! Poliisimies. Ah, Rikiä, okei. Okay. Mä katsotaan, se olisi poliisi. Ja poliisi! Ja poliisi, nice. Based. Okei, okay. Se oli se Max Speed. Sillä oli se takki. Hei, jep. Niin lähti aika Max Speedille jep. Pois. Ja nyt tuolla Rikiällä oli toi veitsi. Okei. Okay. I'm glad Rikia came. Siinä on taas lause. Afterward, the police officer who consulted with me informed me the stalker had been caught. That man was a fan of Senra Nina. As he watched my streams daily, I'm told he began to fall under the illusion that I was his girlfriend. The act of misconstruing your relationship with an online media personality and being under the illusion that you are in an intimate relationship is called parasocial.
It seems that there are many incidents like mine. They told me to stay cautious in the future. After the incident, I felt immensely indebted to Rikia for helping me. Indebted. I decided to go out with him again. Okay. Oh! Okei, täällä taas. What's wrong? Hey, you're spacing out. Spacing it. Well, I guess it can't be helped, after all that trouble. But now you have me by your side, right? Yeah. Together strong forever. Well then, I'm gonna go pick some flowers. Oliko tää, joka antoi ne kukat sitten? Hetkinen, mitä vittua? I'm gonna pick some flowers ja pinkoo vessaa heti ekana. Kaipa se on joku, oiskohan se joku sanonta, tiedätkö? Mä lähden poimii kukkia, että menee vähän paskat. Sama kuin, että mä käyn heittää Myyrän järveä tai... Onko tämän oikein nimi, joka Niina, kun se sanoo sen? Kai se on Niina sitten. Onko se on suomalaiset? Niina. I'm sorry if what I did or said made you feel bad. Asuka. What? But if you could at least see this, is it okay? Yeah. What is it? No si- nyt se on, no niin, eli niin kuin sanoin. Mm. Onko se Rikia? Rikia ja Max Speed. No niin. If I had believed in Asuka, make the wrong choice. Me saatiin väärä niin? Ending. No mitä vittua? No jätät sen vauvasta. No on easy peasy. Joo niin, mutta että se kaikki olikin sen Rikian syytä lopulta. God damn! Mä otin, okay, true ending, se jäi kiinni se yksi. Niin, okay, joo, eipä ollut. Yhtyä sankarin kanssa. Uittaa retry. Mitäs mä voin antaa retry, oltaanko peli vaan alusta? Missä päivässä me niinku ollaan? Onko tässä pitää päättää, että blokataanko se vai ei? Joo, tässä esim. Asuka on blocked. Eli... Rikia on blocked. Mutta sitten kun me päätettiin soittaa sille... Mitä vittu? Niin, onko tämä nyt se, niinku, tiedätkö, se painajaiskenaario? Ei, koska sehän Asuka blokattiin vasta siinä... Eiku, joo, me ollaan puhuttu sille poliisille nyt. Mutta... Mut miten tästä mukaan voi... luottaa Asukaan, kun mehän luotettiin sen, me pyydettiin se paikalle. Kyllä. Ei me mitään soittaa sille Asukalle varmaan siinä. Se on... Eikä sille poliisille. Niin. Mutta mitä vittua? Miten se vaikuttaa tähän? Poliisi tuli paikalle ja pelasti päivän. Kun Asuka, joo. Niin kuin me tehtiin. Joo. Ja sitten Asuka tulee paikalle. Me aletaan striimaamaan. Asuka niin. Lähtee kauppaan. Joo, eihän me tässä oltaisi voitu sitten tehdä mitään enää eri tavalla. Niin. Paitsi soittaa sen lopussa sille Asukalle. Se on aina, mitä me voitaisiin tehdä eri lailla. Ei kun, niin siis siinä... Niin, niin lopussa, että, joo, että kun me aikaisemmin soitettiin poliisille, niin nyt me soitetaan Asukalle. Jep. Okei. Okay. En tiedä, miten muuta kuin... Jos me ei voida enää mennä taaksepäin siitä, me yritetään niin kuin ole edes ottamatta Rikia sitä blokkia pois. Niin, no tässähän oli ne päivät, mitä pystyi valitsemaan, joo. Että mä en sitten tietää. Jännä, että se veti retryn tähän näin. No kato, mitä käy sitten. Joo. Me joudutaan kyllä taas afkaa vittu siellä vessassa, saatana. Niin joudutaan. Tai tuolla kaapissa. Jaha. Onko sille mitään väliä, jos sulla se veitsi, niin se triggeras heti sen vitu jutun? Niin, totta, jos me tehdään silleen. Että me ollaan piilossa jossain muualla. Joo. Mutta... Jos meillä ei ole sitä veistä, niin johtaakohan se sitten johonkin? Niin on, loppujen lopuksi ei mitään väliä, kun se yksi paikalle. Ei ehkä sitä veistä käytetty. Vai hei, olisiko siinä voinut tehdä saman kuin sillä screwdriverilla, että jos me oltaisiin venattu, että se menee niinku ohi, niin sitten me mennään ja stäbätään sitä. En tiedä. Kun näissähän on ollut aina aika monta eri endingiä. Jep. Pitäisikö meidän yrittää sitä stabia vai tehdäänkö se eri soitto? No se on joo, tapauksessa testataan aika stabia ja sitten... Niin on, en tiedä. Koska se soitto pitää tehdä jo ennen kuin se vitun koko knifein haku alkaa. Joo. Niin se pitää se Asuka soittaa, sitten pitää venata, kun se yksi on ryömimässä tuolta Max Speed. Mutta jos me halutaan nyt nähdä näitä pieniä eroja, niin se meinaa, että me soitettaisiin vielä poliisille, mutta kokeillaan se stabia. Yeah. Jaa, okei, sä meinaat siitä. Niin. Okay.
Eli jos se sitä voi kun äsken toi vitun koko endingi oli sellainen, että olisit vaan luottanut muhun, bla bla bla, niin mietit tällä mitään. Oh, no siinä tapauksessa joo, okei. Okay. Koska se stabihän, eihän se välttämättä muuta mitään. Tai pahimmassa tapauksessa me joudutaan vankilaan. Niin, mutta tota... Ja miten tämä muokkaantuisi eri lailla? Vai onko se sitten... Kun sieltä tulee Rikiä ja Asuka pelastamaan. Niin, niin sitten se Asuka voisi kertoa, että mikä meno. Niin, kyllä. Aivan, joo, okei, kyllä, tehdään se niin. Mä vitun suset, se vaan lähtee saman tien. Time to play the game! Hei, sorry to bother you. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Mä menen ostamaan giganuudeleita. Brrrr. Nyt vaan speed. Mennään tän niin nopeet, että me saadaan max speed kiinni. Tässä pelissä muuten muuttui tämä grafiikka heti paremmaksi, kun se onkin tämä niinku tämmöinen oikea paikka. Että se ei näytä semmoiselta supernopeilta PS1-grafiikalta. Näin. Dilli-di-dilli-di. On kyllä huikean interaktiivinen toi se avatari, että se oikein niinku elää ja liikkuu. Joku se ei näy tuossa striimissä se avatari, se ei ole niinku, tiedätkö... Joo, nyt se näkyy toi kuvaaja tuolla. Liikkuuko se muuten sun... Kato, no, meni jo, mutta... Häh? Niinku kääntyykö tuo sun avatarin pää sen mukaan, kun sä kääntyy? Joo, kääntyy. Sivuilla, niin se kääntyy. Joo, se on se kääntynyt aina. Nice. Siellä se Nina vaan data. Habbo Hotel Hacking! Jos sä kuvittelet, että sä seurustelet tämän kanssa, miksi sä pitää ottaa tällainen mysteeristalkkeri sitten? Niinpä. Sitten sä vaan tuu juttelemaan suoraan. Jep, että... Niin kun otot vaan, moro, mikä menoo, vittu. Moro, tyttö, ystävä, kenen kanssa mä hengan ja seurustelen, meillä on niinku konsenttia tässä touhussa. Ei, mä hengan sun kanssa silleen, että mä venaan, että sä nukut, ja sit mä tuun hengittää sun lakanoit tai jotain vitun outoa. This is terrifying. I have to kill everyone. Down, no niin, down, Asuka. Down. You will contact them. Are you sure? Yes. Nyt ne nuudelit vittuun ja tuu tän... Häh? Mitä? Mitä tapahtuu? What the fuck? Asuka's ringtone? I think it's coming from the balcony. Mitä? Mitä? Nyt on nyt. Onks kaikki sus? Mitä pirua? Go next door? What se, missä oli se remontti? Hmm? Okay. Näiden välillä voi vaan mennä näin. Okay. Joo. Enter, yes. Joo. Onko se Asuka vaan dead nyt yhtäkkiä? Mitä pirua? Hacker Mannings. No ei ollut Asukallakaan puhtaat jauhot. Nyt on kyllä taas hide and seek vitun mestä. Onko se Asukan näyttämä kuva sitten kans niinku manipuloitu? Mm. Mut eiks mä sain sen käsityksen, että on ollut niinku kavereita aina. Mm. Niin kato, se on nappanut meistä kuvia, kun me striimataan. Mm. Ja tällä tavoin se varmaan pääs hakkeroimaan, se varmaan pääs meidän verkkoon käsiksi jotain. Mm. Onko täällä screwdriveri? Ei oo. Se on screwdriver-huone. Mm. I'm scared. Who would do such a terrible thing? No, miksi Asukan puhelin soi täällä? Niin hetkinen, ei se menekään kauppaan mennyt, se meni tänne. Mitä? Onko se nyt on... Asuka? Se on kidnappattu. Aa, okei, sori Asuka, mä ajattelin, että sä olit tää pahis. Nina! What is this place? It's the room next door. The balcony was open. But I'm glad. You're okay, Nina. Anyway, don't worry about me. Get the police now. It's too dangerous to stay here. Quickly, before he sees you. Uh-oh. It was sneaking. Hurry up. Down. Pitäisikö... Olis pitänyt varmaan lähteä vaan pois. Ikkunasta, niin... Äkkiä vielä. Oho!
Okei, me nyt pitää mennä sinne poliisille asti. Mm. No. Eikö Venä, onks tää nyt se meidän? No. Juu, on hyvä. Okei. Okei, max speed. Oh, max slow tällä hetkellä. Tällä hetkellä se on max slow, se on käyttänyt sen speed triggeri. Vittu se on sokee, lol. Sitten pitää just. Shift run, noni. Shift run. Nyt me ollaan Nina speed! Kapa. Oh fuck, se tulee! Kun se vaan vitun taas vitun insane jump ja hyppää parmikka talas. Moi! Oh! What's wrong? Why are you in such a hurry? It's not good for a girl to walk alone at a night like this. Let's go back to your room, all right? Ignore. Miss Nina? Luotan kyttää. Ai, sä oot siinä. Siinä, sir. Excuse me, something happened. It's dangerous for a young lady to be walking alone at night. I'll hear you out. No viimeksi oli good guy se poliisi, niin. Niin, talk to him. Ja, no, joo. Ko- mitä? Mitä? Niin, no me ei tiedä vieläkään, miltä se näyttää. Onks toi kato... Toi feikkikyttä varmaan. Aivan, niin. Oh. Ah, shit! Voi kusi! Ah, no hei, me päästään jatkaa tästä. Nice. Okei. Okay. Niin, no, sehän sanoi se poliisi, että se pyörii aina siellä alueella, ei tossa. No, niin, ei tossa niin, tietenkään niin, tossa kämpärillä. Niin, kyllä. Joo, ois... No. No, ei taas miettinyt, kun sitä mietittiin. Peitet. You got me. Oh shit. Oh. Sitten kun meistä tulee super mega suosittuja V-tuperistä. Se literally hyppäsi tuossa parakkeelta alas ja veti vaan jakutsa tyylisen kavun pois päältä. Ja sitten se vaan, noin. Katos, sit kun kaljakammut VR, niin kuin VR-tuberit tulee voimaan, niin katsotaan, me voidaan harjoitella tälle jo, että mitä tehdään. Okei, okay, moro. Mitähän tässä just tälle, tästä sanoo? Niin, jos tälle jää puhumaan, niin tuleekohan sitten se, että se ehtii se max speed ottamaan meidät kiinni. Ignore. Näin. Ei. Excuse me. Something happened. Niin se ei tunnista meitä tossa, niin. Se ei sanottiin, että se on niinku... Stop right there! Jesus Christ! Bingo! Max speed! Se on nopeampi kuin... Ai. Oi vittu, me mentiin kovaa sisään. Jep. Noniin. Four suspects. Se oli se landlady. Okay. Yukiko. Aha, se oli Rikian äiti toi vitun. Joo. Hetkinen. Younger brother. Eikö mä sanonut sitä kauppiasta Miyamotoks? Joo. Se oli täysvahinko. Niin oliko se vitun kauppias yksi noista pahiksista? Oli. Veikkaanpa, että olin väärässä. Se kauppias tuskin oli osa tätä suunnitelmaa. Okei, okay, damn. Kunnon fucking niinku mega suunnitelma. Shirota has been suspected of posing as a police officer. Oliko se, kenelle poliisille nyt juteltiin siinä sitten? Oliko se sus? Musta tuntuu, että se poliisi, kenelle me juteltiin, oli nimenomaan nyt yksi noista tyypeistä, koska se sanoi, että ei mennä juttelemaan sinne poliisikoppiin, niin. Vaan niin, mennään muualle, soita mulle, älä soita poliisille. Asuka, sä oot aika based. Noin. Ja nyt se on silleen, ei se ole minä! Ja sitten vetää I was the mastermind. I was the speed. Okei. Okay. Uusi päivä. No hei, nyt sä oot ainakin varmaan... Insane following tästä viralitista. No kyllä, ainoa, että me ei olla V-tuberi varmasti enää. Kaikki vaan tietää heti, ketä me ollaan. Okei. What to do? Onko se vaan striimi päällä ja perset pöytään? Screwdriver? Tapetaan toikin. Ah, täällä on... Oh. We need food. Ah, me tehdään insane keittoa. Shit it.
Ai että, Nikujaga. Sitten taas muovi. Päin. Muovi Nikujaga. Eat this. Eat this, se on poisoned. Syöttää, siinä on myrkky. Thanks. Se tukehtuu. Looks delicious. Oh sorry, just that the last time I made you this dish, it feels like a distant past. Those guys. Se on se, kun syötiin sen muovien kanssa. Looks like they got caught. I'm so glad. But who would have thought that they were all in on it? Nina, the things you had to go through. If only I had noticed how serious it was. Something like this wouldn't have happened. That's not true. Asuka, you are the reason I'm here now. Thanks for putting it that way. Ugh, you should move out already. Yeah. Be careful not to repeat the same thing. Which reminds me. What was it? I heard the developer released a new game. Did you mention that the game was too difficult for you? I heard the developer released a new game. What was it called again? The convenience store, I think? Oh shit! Whoa! I hear it's not as tricky as Akamanto. It's a Japanese-style horror game, and I hear it's easier on casual players like you, Nina. Insane meta. Dude, check it out. Oh, nice. Get the true ending! Noniin! Noniin. Ei hirveesti pitänyt backtrackkää. Noniin! Okei, mä sanoisin, että tää on ehkä yksi parhaista. Ja se oli ihan hyvä. Joo, tää ei fakannut tää peli. Rage Olli Scraver. Kuresi Olli yksi hololive. Joo, Götter. Gamer Secret. Dodo Brothers. Näin on paljon. No. Kyllä joskus pitäisi päästä itsekin näihin lopputeksteihin. Ei välttämättä sellaista. Tietenkin on välttämättä se oma vitun tuote siellä jossain, joku oli noin sipsit ja tällaiset. Niin. Kun se maksaa joku satasen. Joo, se on aika överi. Mutta heittää jonkun, että saa nimet tekstejä. Kyllä. Okei, siinä oli Parasocial, mutta oliko tämän jälkeen nyt taas joku vielä? Joo, siellä on 4 peliä vai 3 peliä. Joo, no niin, hyvä, että chilla kyllä vielä. Chilla jatkuu. Chilla riittää. Se uusi, mikä niiltä on, siltä on tullut, nyt on se vitun Shinkan Sanzentsuken 0 vai mikä vittu onkaan. Jingokusuten, jotain sellaista. Se on sellainen observation tyylinen, mutta siinä välissä oli pari vielä, mitä me pelattu. Siellä oli joku junajuttu ja sitten joku... Joo. Joku... Tämä ei ollut ihan niin kriipi kuin ne muut, mutta tässä myöskään ei ollut niinku, mitään paranormaalia. Niin. Oli vaan se yksi painajaiskohtaus. Tämä siis oli puolet näistä on paranormaalia, puolet ei esimerkiksi just toi... No, vitun closing shift ja siinä ei ollut paranormaalia. No ei, siinäkin oli stalkerimeininki. Joo. Toi oli ihan mahtava, miten tässä niinku viitattiin noihin muihin. Etenkin se James. Se olettaa. Mitä sitten viittaa sille? Niin laittaa Google-kääntäjille japaniksi jotain, että onko nämä sama henkilö tai jotain tällaista. Joo, sillä konfirmassa. Että onko Nihongo Josun niinku oikea nimi James? Tää James niin, Nihongo Josu. James Nihongo Josu. All right. Ei mulla hirveästi lisättävä. Jep. Okei, moi. Hei.